pannaan 32 otteluun. Ja tältä nuorukaiselta odottaa Saravo laidalle, Kärpät antaa painetta, Aho kiekkoon ja maalin edustalta, Aho hakee Virnestä. Virnes kamppailee laidalla, Patrik Laine myöskin ensimmäisen kerran nyt kaukalossa. Laine, Arttu Ilomäki ja Jere Karjalainen Tappara kakkos. Nyt aloittaa Arttu Ilomäki Esa Virnestä vastaan. Kärpät vie aloituksen. Laatikainen pyörällä uudelleen. Rakovina torjuu ja vielä yrittää paluukiekkoon Virnes siitä viereltä. Nyt tulee Laine. Laineen syöttö siihen saa Puljujärvi mailaa väliin, joten nyt ovat sitten nämä supernuorukaiset. Pääsee vastapalloon siitä laukomaan. Laukoo kuitenkin ohi maalin. Näin sitten Karjalainen. Maalin takana on tilaa. Karjalainen ja siitä lähtee Tappara mylly päälle. Karjalainen syöttää kiekko Kristian Kuuselalle. Kuusela viivaan. Aalto levittää toiselle puolelle. Laine. Ja Laine tulee keskelle ja siitä virittää. Tamperelaisyleisö huokailee. Ei ainakaan vielä osu raamien sisään Laine, mutta mylly jatkuu. Aalto. Maali edustallaan vapaana. Lajunen ohjaus menee ohi maalin. Laineelle kiekko. Hyvin pyörii Tappara mylly. Patrik Laine ensimmäinen peli siis kisojen jälkeen. Poikittais syöttö hakee Kuuselaa. Sen jälkeen Aallolle jälleen viivaan. Aalto laukoo päin oman miehen Karjalaisen takapuolta. Sitten Karjalainen. Aho ahdistaa Niemi niin ikään, mutta Aalto pelaa kiekon Laineelle. Patrik Laine. Nyt Laine menettää kuitenkin ketjukaverilleen Sebastian Aholle kiekon. Ja Aho. Pari kertaa sinne pääsi Laine kokeilemaan ja tässä erinomainen nimenomaan Mäkelälle. Laidalta löytyy Puljujärvi. Puljujärvi syöttää Virnekselle. Virnes rystyltää pelaa maalin eteen. Puljujärvi yrittää saada mailan vapaaksi. 3 Tappara pelaajaa kuitenkin runnoo siinä väkisin. Puljujärvi jää pintaan. Laine hakee Karjalaista. Vähän menee pitkäksi tuo syöttö. Sen katkoo Hakanpää Kärpiltä. Hakanpää nousuun omasta kulmauksesta. Puljujärvi keskellä. Laine ryöstää kiekkoa Puljujärveltä. Tehokkain puolustaja tällä kaudella ollut. Ja myöskin koko liigan puolustajien pistepörssissä 10 parhaan joukossa. Elorinne, hyvä avauserä Tappara puolustajalla. Sitten Virnekselle kiekko, Virnes laukoo ja varma. Mäenalainen on hyökkääjä kolmikko jäällä. Mäenalainen laidalta levittää hyvin Pyörälälle. Kalapudas keskellä, Pyörällä laukoo. Kiekko menee Saravon jaloista kulmaukseen. Mäenalainen menee sinne karvaamaan, mutta Tappara pääsee liikkeelle. Pysähtyy sitten puolustus siniselle, kunnes kiekko pysyy kuitenkin isännillä. Ilomäki, Laine. Mikko Tapparalta jäällä, kun Aho pistää ristikiekon. Ikonen ja Niemi polkevat perään. Laine jaloissa kiekko. Niemi kuitenkin on siinä ahnaasti, välittömästi ja pitää kiekon vierailla. Sitten menee kuitenkin Niemen syöttö Laineen lapaan ja tästä tuomaan Patrik Laine, 17-vuotias Tappara hyökkääjä. Järvi hyppää sisään. Karjalainen, Laine ja nyt valtiin Patrik Laine tulee alueelle. Tuleeko siitä laukausta? Laine laukoo ja kyllähän se jälleen napakasti lähtee, mutta Sami HL-varaukset vielä tämän Laineen laukauksen pyöriessä kertauksen vuoksi siis Barkov ja Kari Lehtonen parhaat molemmat numerolla. Syötöllä tavoitellaan kiekko viivaan Kankaanperälle. Kankaanperä pistää päätyyn. Hakanpää, Laine pysäyttää hyvin ja lähtee heti laukomaan. Rajaniemen Lauri Marjamäellä puolestaan toiseksi paras. Marjamäen voittoprosentti liigassa on 58-55. Ikoseen ja nyt hyvä suoritus puolestaan Ikoselta. Niemi laukoo. Erinomainen takakarvaus tulee Laineelta, mutta siitä huolimatta. Tässä näin keskialueella Ikonen riistää kiekon ja tästä lähtee koko tuo Kärppien hyökkäys liikkeelle. Jättö Niemelle, Laine antaa takakarvausta, mutta siitä huolimatta Niemi saa jatkettua ja sitten Ikonen lusikko Laatikaiselle. Aho. Laine seuraa Ahoa. Kulmaukseen mennään. Elorinteeltä saa Laine apuja. Puolelta Lajunen vastaa Niemi, Tappara vie aloituksen. Aalto, Laine. Laine laukoo ranteella. Rajaniemi torjuu. Kiekko on Karjalainen. Erinomaisesti Kuusela suojaa. Aalto. Kuusela poikittain Laineelle. Aalto. Laine jälleen. Laine ja ohjaus tulee Karjalaiselta tällä kertaa. Karjalainen menee kulmaukseen. Ja lähtee
itse vaihtoon mailansa menettäneenä. Laine tulee keskeltä, Kärppien sumpun keskelle. Edelleen pitää hyvin kiekon lavassa, kiekuttelee, ohittaa siinä Aaltosta. Ja Laine tulee taustalla, pääsee Saramo mälläämään. Iivan Humla blokkaa tuon kuni, sitten Aalto laukoo. Ja olipa hyvää maskia Rajaniemen edustalla. Iivan Rajaniemi pystyy kuitenkin Tappara puolustuksen selustaan. Nutivaara pistää päätyyn. Toisella puolella on Pyörälä. Pyörälä Puljujärvelle. Virnesson kolmantena lenkkinä hyökkäysalueella, mutta kiekkoon pääsee sitten Patrik Laine. Ja Laine jatkaa kärppäalueelle. Rajaniemi. Kahteen erään 4 torjuntaa tuon äskeisen torjunnan jälkeen. Puljujärvi, Laine taklaa häntä. Saa tamperelaisyleisöltä pienet taputukset, mutta tällä hetkellä odottelee kotiyleisö sitä, että maalihanat aukaisee myöskin isäntäjoukko. Paineen selvittämään, niin siitä on jälleen sitten entistä vaikeampi isäntie tulla, mutta Laine vasemmalta sisään, kaventaa keskelle laukoo. Masur. Kuitenkin Laine. Ja toista päätä kohti mennään. Tamperelaisyleisö riemastuu ja Laine heittää jalkakikkaa. Heittää harhautuksia, joita nähtiin tuossa erätauolla myös. Laine tulee kaukaloon. Onko Puljujärvi? Ei ole ainakaan vielä. Siellä on Mäenalainen. Laine tulee alueelle sisään. Laine kiertää Aaltosta. Laine vastaan Aaltonen. Sitten kiekko Elorinteelle. Elorinen alueelle. Lajunen saa mailan käteensä. Aaltonen syöttää Mäenalaselle, joka laukoo. Maalin edustalla on Nutivaara. Mutta Dominic Ratsovina on ja Junttila tulevat nyt sisään. Kuusela hyvin Laineelle vauhtia. Nyt tulee Laine vauhdilla laidalta. Rajaniemi torjuu. Karjalainen! Ja se on siinä tämä ilta. Jere Karjalainen kiekon syöttää Laineelle. Yleisö haukkoo henkeä. Laine syöttää Kuuselalle. Laine. Kuusela. Lajunen maskissa. Laine laukoo. Ei ainakaan vielä tule tulosta. Kuusela. Lajunen isona sentterinä siellä Rajaniemen edustalla koko ajan hyvää maskia tekemässä. Laine hieroo, leipoo ja sitten poikittain kohti Kuuselaa. Kuusela Laineelle. Kuusela, kumpi näistä laukoo? Laine, mutta ei pääse laukomaan siitä suoraan. Nyt on jäljellä jatkoaikaa minuutti. Kuusela Laine vaihtavat paikkoja. Laine lähestyy. Jäljellä. Sami Rajaniemi pystyy koppaamaan tuon Patrik Laineen ratkaisuyrityksen.